Moro! Mä oon Teresa Mallahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeet mielipiteet. Tänään me puhutaan nuorten työllistymisestä. Jos sä alle 40, varsinkin alle 30, just työelämään ehkä astumassa oleva korkeakouluopiskelija tai toisen asteen opiskelija tai vaikkapa yläkoululainen, niin nyt kannattaa kuunnella korvat höröillään, koska hallituksen perustamista, työllisyystoimia pohtivista työryhmistä on alkanut tihkua tietoa julkisuuteen. Ja nyt näyttää siltä, että AY-liike on esittämässä yhdeksi työllisyystoimeksi tämmöistä niin sanottua last in, first out periaatetta, eli LIFO-periaatetta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että, että viimeisenä firmaan tullut tai yrityksen tehty rekrytointi olisi aina etusijalla, kun ruvetaan esimerkiksi YT-neuvottelujen takia antaa ihmisille potkuja. Ja tämä tietenkin tarkoittaa sitä, että, että ne, jotka nyt astuu, jos tämmöinen siis implementoitaisiin nyt välittömästi, niin seuraavaksi työelämään astuva sukupolvi olisi aina ensimmäisenä saamassa potkut, kuin jotakin tapahtuu. Ja tietenkin nyt voi aika hyvällä syyllä ajatella, että esimerkiksi seuraava talousnotkaus tulee todennäköisesti verrattain piakkoin. Ja tämä entisestään, no tämä on tietenkin ikäsyrjintä jo sinällään. Mikä on tietenkin niin kuin ihmeellistä, että kun ottaa huomioon vaikka SDPn puheet viime hallituskaudella siitä, kuinka huolissaan on nuorista ja nuorisotyöttömyydestä ja nuorten tulevaisuudesta, niin ilmeisesti medialähteiden mukaan SDPn, tai tällä AY-liikkeen lifo esityksellä on SDPn tuki. Ja tämä on, niinku, on käsittämätön juttu, koska no, tämä on ikäsyrjintää sinällään jo, mutta sitten tämä entisestään jäykistää työmarkkinoita. Tämä siis tarkoittaa sitä, että varsinkin äh, vaikeasti työllistyvillä ikädemografeilla, eli vanhemmalla sukupolvella, sanotaan 50 ylöspäin, ää, heillä he alkaisi juurtua niihin työpaikkoihin, missä hän on tällä hetkellä, koska työpaikan kilpailuttaminen tai vaihtaminen ää, olisi niin iso riski heidän työsuhdeturvalle. Joten ei ole minkäänlaista syytä lähteä kilpailuttamaan, vaan sama olla siinä samassa työpaikassa työuraan työuran loppuun asti, koska sieltähän sua ei mitenkään enää saa 15 tai 20 vuoden työuran jälkeen millään ilveellä kammettua pois. No sitten taas nuoret olisi siinä asemassa, että kun he tulee työmarkkinoille opiskelemasta tai mitä tahansa ja nuorten työhistoria on muutenkin siis keskimäärin sirpaleisempi kuin vanhemmalla sukupolvella, niin he olisivat aina ensimmäisenä siinä potkujonossa, aina kun jotakin tapahtuu. Ne samat tyypit lentäs aina ensimmäisenä pois firmasta, ja kun ne saisi uuden työpaikan, niin ne on jälleen kerran siinä jonon kärjessä. Ja ne, jotka on ollut pitempään, niin niiden työsuhdeturva olisi parempi. Ja mun mielestä tämä on käsittämätöntä, että tämmöistä asiaa edes mietitään, koska tämä on niin, niin kuolleena syntynyt idea, eikä tämä edes tutkimusten mukaan paranna ää, työllisyyttä, mutta jostain syystä tämmöistä nyt on sitten, sitten mietitty. Ja mä jotenkin toivoisin, että nyt nuoret nousisi tämmöisen jutun takia barrikaadeille. ihan samalla tavalla kuin viime hallituskaudella noustiin... Ää, koulutusleikkausten ja opintorahan leikkaamisen takia. Toki opintorahan leikkaaminen oli sen takia oli naurettavaa kiukutella, koska se oli vain muutama kymppi kuussa ja opintotuki sinällään nousi merkittävästi lainan takausten muodossa, noin esimerkiksi. Koulutusleikkauksista oli ihan hyvä vähän kiukutellakin, koska se oli selkeä lupauksen pettäminen silloisilta hallituspuolueilta. Mun mielestä siitä on hyvä muistuttaa, muistuttaa poliitikkoja, että kansalle ei kannata valehalla. Mutta tämä juttu, tämä on magnitudiltaan niin paljon isompi asia kuin joku hikinen opintorahan leikkaaminen. Mä ihmettelen, että miksei poliittiset nuorisojärjestöt ja, ja muutenkin nuorisojärjestöt ole saanut masinoitua samanlaiseen sielu tulee itteensä kuin näiden viime hallituskauden leikkausen takia. Koska tämä on todella, todella paljon isompi asia. Tämä vaikuttaa jokaisen työelämään astumassa olevan sukupolven ja niitä nuorempien työuraan, ainakin ensimmäiset 20 vuotta. Tällä on merkittävä vaikutus teidän taloudelliseen ja henkiseen hyvinvointiin, perheen perustamismahdollisuuksiin ja niin edespäin ja niin edespäin. Joten nyt kannattaa protestoida, koska tämä asia ei ole vielä eduskunnassa leivottu lakiesitykseksi, eikä hallitus ole tehnyt tästä mitään päätöksiä. Tämä kantsi, jos te aiotte tähän asiaan vaikuttaa, niin se kannattaa torpata nyt, koska nyt tähän vielä voi vaikuttaa. Sitten kun se menee eduskuntaan, niin hallitus on jo tehnyt siitä päätöksen ja lehmän kaupat ammattiyhdistysliikkeen kanssa ja sen jälkeen ne ei siitä enää voi perääntyä menettämättä kasvojaan, joten todennäköisesti se homma tulee menemään läpi, jos siis sinne asti ehti. Joten nyt kannattaa protestoida, ottaa omiin Ää, tuota, kansanedustajia, oman puolueen kansanedustajia, omiin nuorisojärjestöihin yhteyttä ja ää, pohtia, että voisiko tälle asialle tehdä jotakin. Koska ei tässä <lostaa> aloitteessa tai niin sanotussa esityksessä mitään järkeä kyllä on. Mutta ei tällä kertaa tämä enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro. moro.